Keskimäärin suomalainen nainen elää yli puolet aikuisiästään vaihdevuosien jälkeen. Kyselytutkimusten mukaan nainen kokee olevansa parhaassa iässä juuri vaihdevuosien aikaan. Silloin hän on usein aktiivisesti mukana työelämässä ja muutenkin vahvasti vaikuttamassa yhteiskunnassa. Vaihdevuosioireisen naisen elämänlaatua ja toimintakykyä voidaan olennaisesti parantaa hormonihoidolla. Tällä hoidolla on lisäksi myös muita vaikutuksia terveyteen. Tutkimukseni keskiössä on vaihdevuosien hormonihoidon terveysvaikutukset, erityisesti hormonihoidon merkitys naisen riskiin sairastua sydän- ja verisuonisairauksiin. Tutkimuksen tavoitteena on ymmärtää paremmin vaihdevuosien hormonihoidon pitkäaikaisia vaikutuksia naisen terveyteen, jotta hoito voidaan toteuttaa yksilöllisesti, optimoiden sen hyödyt ja riskit. Nainen saavuttaa vaihdevuodet tyypillisesti noin 50 vuoden iässä, jolloin munasarjojen hormonituotanto hiipuu. Tämä aiheuttaa jopa 80% naisista jonkinlaisia vaihdevuosioireita, tyypillisimmillään kuumia aaltoja ja univaikeuksia. Nämä oireet kestävät yleisesti 5-10 vuotta tai jopa pidempään. Munasarjojen tuottama naissukupuolihormoni estrogeeni on ainoa tehokas hoito hankaliin vaihdevuosioireisiin. Vaihdevuosien hormonihoidon tärkein terveyshyöty onkin oireiden tehokas lievittyminen, joka parantaa naisen elämänlaatua. Koska hoitoa tarvitaan usein vuosia, on tällä pitkäkestoisella hormonihoidolla myös muita vaikutuksia terveyteen. Osa on hyödyllisiä, kuten luuston vahvistuminen ja suolistosyöpäriskin pienentyminen, mutta osa myös haitallisia, kuten rintasyöpäriskin kohoaminen. Nämä mahdolliset hyödyt ja haitat ovat osittain yksilöllisiä ja riippuvat myös hoidon toteutuksesta. Naiset ovat käytännössä suojattuja sydän- ja verisuonisairauksilta ennen keski-ikää, mutta vaihdevuosissa tilanne muuttuu. Riski sairastua sepelvaltimotautiin nousee ja melko pian vaihdevuosien jälkeen se saavuttaa miesten vastaavan riskin. Ikääntymisen myötä myös riski saada aivohalvaus tai sairastua dementiaan kasvaa. Keskien jälkeen sydän- ja verisuonisairaudet ovatkin naisten yleisin sairastuvuuden ja kuolleisuuden aiheuttaja. Useat väestöpohjaiset tutkimukset osoittavat vaihdevuosien hormonihoidon vähentävän sekä sairastuvuutta että kuolleisuutta sydäninfarktiin. Tätä tukee myös lähes 500,000 suomalaista naista käsittävä tutkimus, jossa osoitimme estrogeenihoidon pienentävän sydänkuoleman riskiä. Vastaavaa hyötyä ei kuitenkaan voitu todeta, kun vaihdevuosien hormonihoito aloitettiin yli 10 vuotta vaihdevuosien jälkeen yhdysvaltalaisille naisille. Heillä kuitenkin oli lähtötilanteessa useita sydän- ja verisuonisairauksien riskitekijöitä, muun muassa ylipainoa ja verenpainetautia. Näiden tulosten tarkempi selvittely johti niin sanotun ikkunateorian vahvistumiseen, jonka mukaan estrogeenihoito suojaa sydäntä ja verisuonia, mikäli se aloitetaan heti vaihdevuosien jälkeen terveelle naiselle. Sen sijaan tätä suojaa ei enää saada, jos aloitus tapahtuu vasta myöhemmällä iällä, jolloin verisuonten seinämien kalkkeutuminen on voinut kehittyä jo pitkälle. Olemme selvittäneet myös vaihdevuosien hormonihoidon vaikutusta riskiä sairastua dementiaan, josta on tulossa yhä merkittävämpi tautitaakka, kun väestömme ikääntyy. Tutkimustemme mukaan vaihdevuosien hormonihoidon käyttäjillä on pienempi riski sairastua verisuoniperäiseen dementiaan kuin hormonihoitoa käyttämättömillä verrokeilla. Tämä sopii estrogeenin edulliseen verisuonivaikutukseen terveillä naisilla, jotka aloittavat hoidon pian tultuaan vaihdevuosiin. Sen sijaan emme voineet todeta hormonihoidolla vastaavaa hyötyä Alzheimerin taudin riskiin. Tämä onkin eri sairaus kuin verisuoniperäinen dementia, eikä Alzheimerin taudin syntymekanismeja tarkasti vielä ymmärretä. Estrogeenilla ei kuitenkaan näyttäisi olevan merkittävää vaikutusta sen kehittymisessä. Näiden tutkimusten ohessa olemme selvittäneet myös vaihdevuosihormonihoidon lopetuksen yhteyttä riskiin saada sydäntapahtuma, joka voi johtaa kuolemaan. Yllättäen totesimme sydäntapahtumariskin olevan hieman koholla pian hormonihoidon lopetuksen jälkeen. Tämän löydöksen tarkempaa selvittelyä varten meillä on menossa satunnaistettu ja lumekontrolloitu tutkimus, missä selvitämme hormonihoidon lopetuksen vaikutusta verisuonten toimintaan. Lisäksi tutkimme verisuonivaikutuksia, kun lopetus tapahtuu äkillisesti tai asteittain.
Näiden tulosten perusteella pyrimme paremmin ymmärtämään, miten hormonihoidon lopetus tulisi turvallisimmin toteuttaa. Yhteenvetona voidaan todeta, että vaihdevuosien hormonihoito poistaa tehokkaasti vaihdevuosioireet ja lisäksi kun hoito aloitetaan terveelle naiselle, myös myöhempi verisuonisairausriski pienenee. Optimaalista hoidon kestoa ei kuitenkaan vielä tiedetä. Myös perussairauksien lisääntyessä hormonihoitojen mahdolliset negatiiviset terveysvaikutukset voivat korostua. Tulevaisuudessa meidän onkin tarpeen tutkia erilaisia hormonihoitoja, antoreittejä ja annoksia sekä näiden merkitystä erilaisiin riskitekijöihin. Siten voimme tulevaisuudessa yhä paremmin toteuttaa yksilöllistä vaihdevuosien hormonihoitoa.